siellä on tota, siellä on semmoinen putki, mikä on täynnä palloja. Tota, sit jos tonne menee laittavaksi yks pallo, niin sit tota, mun pitää, tai tuo yks pallopoika tuo mulle palloa ja sit mä annan sen tota... Sä oot pallipoika. Pallo. Pallo. Ei kyllä ole tarkkaan. Onks mun ihan koulutettu? Ei oo. Mä oon vanhia pelaan tahtossa. Niin. Pelaat tahtossa? Joo. Tuo on nuorille. No siis, mä pelaan juniorissa. Onks noin sitten vanhuksi? Joo, no on aika semmoinen. Mikä ikäisiä? Ikähaitari on aika iso. Tuo on vaikea nolostelia, se mun mielestä ihme numeroit tuolla. Sinä puhuu jostain peseistä. Joo. Ja sit jostain vuoroista ja... Pelin nimi, lain nimi on pesäpallo, niin siinä on pesiä ja siinä on pallo, jota lyödään. Ja sit tota, siinä on kenttä, jossa pitää juosta. Ja sit tota... Tarvitsee kun selittää näitä. Joo, joo. No, nukkaa. Mä en kerkii, mun pitää mennä töihin koko ajan. Mene töihin, mutta... Miksi puhuu niinku etupesistä, takapesistä vai niitä on niinku kolme? Etupesät on niinku ykkönen ja kakkonen ja takapesät on kakkonen ja kolmonen. Jos takapesät on täynnä, niin kolmosen ja kakkosen on tota, juoksia. Ja jos on etupesät täynnä, niin ykkösen ja kakkosen juoksia. Mistä tietää, kuka voittaa? Se, kun pilkkuu enemmän juoksua. Juoksua? Juoksua? Ja palotaskella. Palotaskella. Jos tulee kolme paloa, niin tulee vuorotaan. Sitten se, kenellä on eniten juoksuja, se on aina voittava. Vai silloin sitten kaksi vuorossa on myyden paloa. Ja toisessa ei ole enää. Juoksua? Joo. Okei, okay, hyvä. Kiitoksia. Sitten taas toiselle jaksolle ne juoksut nollaa, kun sitä alkaa lasketa alusta. No niin. Mut sitten siis se saa niinku sen yhden pisteen sitten niinku kaikista kymmenestä juoksusta. Joo. Ja on taas toinen niinku taas kaksi pistettä. Pelissä kolme. En minä tiedä. No mut sä oot vaan pallopoika. Niinpä, mä oon vaan pallopoika. Mä oon töissä täällä. No jos on kavereita. Niin no. Kyllä tuolta se tietää paremmin. Joo. Ja mistä? Siis mä en ymmärrä tätä peliä. Eikä. Onko sinä otettu pohjaa? Ei. Mikä tää on? No, uudet haukkalasit. Taas mä aina kyllä olen pahvaa. En mä voi. Kutu, mä oon ihan tylsän näköinen. Eikö tää on tämmönen? Tässä on tämmösiä kysymyksiä. Tää puhuu suomea! Ihanaa! Tuon jalkaa voit pussata. Ai tuo? Joo. Jos nyt olette Jenni Väärä. Se. Minkä? Jenni Väärä. Häh? Jenni Väärä. Missä se on? Kuka se on? Kuka on Jenni Väärä? En mä tiedä, moikka. Moikka!